Ilvekselle aika murhaavan ensimmäisen erän voimin voitto lopulta 6-2. Anssi Löfman, kommentti tän illan matsista. No joo, alussa ei oltu kyllä valmiita puolustamaan, että siinä annettiin liikaa kaksi kamppailussa siimaa eteen, ja Ilves käytti kyllä ne kaikki hyväksi, että siinä sitten vielä niiden ylivoimamaalit siihen, että sai sinne pelistä kova joho siihen alkuun, että sitten sen kurominen umpeen tuossa lopussa, niin siinä ei onnistu. Kuinka paljon voidaan laittaa siihen ehkä piikkiin, mutta kuinka paljon se vaikutti, että oli taas sellainen kolmas peli neljään päivää ja varmasti aika paljon rasituksia jätkillä alla? No ei siinä totta kai, aina pelissä pitää pystyä puolustamaan tiiviisti, että ei päästä kavereita maaleja tekemään maaleja ja olemaan tiivinä sitten, että kyllä se pitää pystyä silti pitämään tasossa, vaikka siellä rasitukset onkin eri tasolla, mutta tänään ei saatu siihen alkuun itsestämme irti tarvittavaa, ja kaveri pääsi siinä liian pitkälle karkumaan. Miten sitten summaisit tätä alkukautta nyt, kun semmoinen ensimmäinen tauko tulee tähän väliin, niin niputa hieman tätä ensimmäistä rypistystä? No ei, siellä alussa oli vähän vaikeuksia sen just näiden ehkä ekojen erien kanssa, että siinä valmistautumispuolessa, että siinä annettiin just kaverille liikaa eteen, parani kyllä sitten mallikkaasti, ja sitten sen jälkeen hienoja voittoja otettu, että kun ollaan hyvin puolustettu, ollaan hyökätty hyvin kanssa sitten, että sitä pitää jatkaa tuossa heti tauon jälkeen, ja nyt huilataan tässä näin, ja sitten sen jälkeen lähdetään siihen seuraavaan jaksoon taas hakemaan tuolta ihan reineistä tietysti saadaan niitä asioita siellä kuntoon, ja sitten pystytään vielä parantamaan koko ajan noita tässä kun kausi etenee, noita asioita mitä siellä haetaan, ja hyvä startti ollut tässä näin, ja tästä pitää noista asioista kiinni, mitkä on ollut hyviä, ja sitten niitä tiettyjä asioita siellä koko ajan vie eteenpäin, missä on parannettavaa, ja totta kai niitäkin mitkä on hyvällä, niin niitäkin kaikki parantaa, että ei tässä nyt huilata, ja sitten sen jälkeen lähdetään taas tekemään hommia yhdessä eteenpäin. Hyvä, kiitos paljon, ei muuta kuin lepoa vaan. Yes, kiitoksia.